Hei ja tervetuloa Järvenpää Infoon. Mä oon Satu, toimin asiakaspalvelupäällikkönä täällä Järvenpää Infossa. Ja meillä on tässä vastaanottotiski, jossa hosti ottaa asiakkaat vastaan. Hei, tervetuloa Järvenpää Infoon. Infossa meillä tässä on ensimmäisenä osallisuustila, jossa järjestetään erilaisia tapahtumia, yleisötilaisuuksia, esim. Kaava, esittelyjä, katusuunnitelmien esittelyjä, erilaisia pop-up-tilaisuuksia ynnä muita. Tähän mahtuu kivasti noin 60 henkeä erilaisiin tilaisuuksiin. Ja meillä on täällä myös asiakaskoneita, joilla asiakas voi itse tutustua myöskin suunnitelmiin, erilaisiin kuulutuksiin, mitä tahansa kaupungin palveluita tarvitseekaan, niin täällä voidaan itse niitä asioita hoitaa. Digitukea tässä annetaan ilman muuta asiakkaalle, jos sitä tarvitaan. Ja sitten meillä on täällä erilaisia infoja, infonäyttöjä, joissa pyörii Järvenpään kaupungin erilaisia tapahtumia. Sekä meillä on aivan uudenaikaiset striimausvälineet täällä, jolla pystytään lähettämään ulos ääntä ja kuvaa. Eli erilaisia tapahtumia ja kokouksia voi seurata myös ulkopuolelta. Ja täällä mennään vähän eteenpäin vielä tilassa. Meillä on täällä erilaisia palveluita. Vaikuttamon ikärajatonta uravalmennuspalvelua saa tässä samassa tilassa. Ja Päivi kertoo vähän lisää niistä palveluista. Moi. Vaikuttamosta 13-65-vuotiaat kuntalaiset voivat saada palvelua työllistymisen, kouluttautumisen ja uravalintoihin liittyvissä asioissa. Meidän palvelu on täällä auki tiistaisin ja keskiviikkoisin 12-15 walk-in-palveluna ja muina aikoina ajanvarauksella. Voi siis tulla piipahtamaan tai sitten varata ajan ja tulla juttelemaan tarkemmin. Tervetuloa! Kiitoksia Päivi. Siirrytään sitten vähän eteenpäin. Eli meillä on täällä samassa tilassa löytyy tämmöisiä kahdenkeskiseen luottamuksellisiin ja erilaisiin neuvotteluihin tiloja. Meillä tässä tilassa löytyy myös kotoutumispalvelut, joista Pia kertoo vähän lisää. Ole hyvä Pia. Joo, hei. Täällä kotoutumispalveluissa me annetaan tietoa, neuvontaa ja ohjausta maahanmuuttoon ja kotoutumiseen liittyvissä asioissa. Tänne voi tulla ilman ajanvarausta Järvenpää Infon aukioloaikoina tai sitten sovitusti ajanvarauksella. Me konsultoidaan ihan kaikkia, jotka tarvitsee edellä mainituissa asioissa apua ja neuvontaa. Tervetuloa! Kiitos Pia! Ja me voidaan varmaan jatkaa matkaa vähän eteenpäin. Meillä löytyy meidän henkilökunnan taukotilat täältä. Sitten meillä on tämmöinen freimeri tässä, jossa voi myös pitää luottamuksellisia neuvotteluja, käydä puhumassa puheluita ynnä muita. Ja sitten meillä on täällä meidän palvelut, joissa saa palvelua erilaiseen rakentamiseen liittyvissä asioissa, kaavoitukseen, mittaukseen, tonttijakoihin ynnä muihin kysymyksiin vastataan tässä tiskirivistössä. Sitten meillä on myös vapaa-ajan, harrastamisen, liikuntaan sekä Järvenpään opistoon liittyvä asiakaspalvelu tässä samassa tiskissä. Eli mitä tahansa kysymystä tuleekaan, niin täällä niihin vastauksen saa. Ja jatketaan sitten vielä eteenpäin. Meillä löytyy myös mestariasuntojen palvelut tässä samassa tilassa. Siirrytään sinne. No niin, ja täältä löytyy mestariasuntojen palvelut, josta saa asiakaspalvelua avainten luovutuksiin ja muun muassa huoltopyyntöihin liittyvissä asioissa. Hei, ihan mahtavaa, että kävit. Kiitos kun kävit ja tervetuloa uudelleen Järvenpää Infoon.